hirveä hampaaton läski on maistamassa täällä Wrinkles Rise Fusion Peking Fug with hoisin sause labouri. Tämmöstä ei olekaan tullut niin ennen maistettua, joten avaathanpas tuupia. Vähän erikoinen tuoksu. Sen näköistä se on, joten maistelhanpas. Tämä ei ole kyllä hyvää. On kyllä pahinta rinklesiä, mitä on koskaan maistanut. Joo, ei. Ei jatkoa. Annetaan tälle 1/5. Minun makuun yhtenäni ei kyllä pitänyt tästä ollenkaan. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otithan sunnin Sream sota. Oi. Tikipä se. Hyvä. Noin. Olkaa kiltisti. Se on moro.